tulemme nyt lisäämään tiedostoja Moodleen. Aloitamme taas laittamalla muokkaustilan päälle. Kaikista yksinkertaisin tapa lisätä tiedostoja on raahata tiedosto moduuliin. Ja tässä näemme, että Moodle lisää automaattisesti tiedostotyökalun. Tästä voit muokata otsikkoa tai sisältöä. Jos sinulla on paljon tiedostoja, etkä halua, että tämä aihealue täyttyy niistä, voit luoda kansion. Ja mene aktiviteettiin tai aineistoon, valitse kansio ja tämän jälkeen annat sille nimen. Ja tähän raahaat kaikki haluamasi tiedostot. Tässä näet myös, että tiedostot siirtyvät kansiorakenteineen. On olemassa vielä yksi tapa lisätä tiedostoja, ja voit tehdä sen sivun yhteydessä. Voit tähän sivun tekstiin liittää upotettuja tiedostoja, ja aloita ensin lisäämällä tiedosto. Ja tässäkin tapauksessa raahaat tiedoston, sen jälkeen suljet ikkunan, valitset sitten sanan tai osan tästä tekstistä, josta haluat linkin, luot linkin ja etsi se haluamasi upotettu tiedosto. Ja valitse se. Ja nyt se näyttää tältä. Kun klikkaat tätä linkkiä, saat ladata tiedoston omalle koneellesi. Toinen tapa oli kansio. Ja ensin näytetty tapa oli yksittäisen tiedoston liittäminen.